No, mulla oli taas vähän erilainen näkemys tästä elokuvasta. Et mun mielestä, en mä tiedä, siis no jos on, siinä ne on, tämmösiä hahmoja. Mitä niillä voi tehdä? Okei, ne näyttää tässä kuvassa kyllä hyvältä, mut... Koska ne on pienet. Niin, eihän ne ole niin hirveän mielenkiintoisia, siis loppujen lopuksi. Tai no, en mä edes tiedä, että onko ne, ehkä ne on, mut siis... Niin kun, mä tykkäsin siinä leffassa siitä, että musta on aina hauska, kun tulee joku tommonen kosminen pahis. Mä tykkäsin siitä, että siinä näyttiin se niin kuin alkutaistelu, se ensimmäinen taistelu, jossa oli mukana kaikki Zeus ja Artemis ja Ares ja kaikki maan eri rorut ja niin edespäin. Ja sit mun mielestä se oli hauska se kohtaus, mikä tapahtui siellä Wonder Womanin kotisaarella, mikä se oli Temyskira. Temyskira, joo. Mun mielestä se oli hyvin toimiva toimintakohtaus. Mitäs muuta? Mua vaan nauratti siinäkin kohtauksessa se, että kun se tulee sinne. Ja sitten nämä kaikki Amazonit on niinku jousejänteet kireenä. Ja näyttää siltä, että ne on niin monta päivää. No sen olisi niin kuin jännittänyt sitä, koska ei siinä ollut mitään viitettä siihen, että tämä tapahtuu nyt, vaan ne niin kuin vartioi sitä. Sitä kuutio. Ei, kun sinä oli joku, että kuutio oli alkanut elämään. Joo, mutta et ei se ollut, että se oli, ne puhuu siitä kuitenkin, että se on alkanut elämään tässä nyt, ettei se ole alkanut elämään niin kuin 5 sekuntia sitten, vaan että se voi olla, että siinä puhuttiin mun mielestä enemmän se sitä, että se on ollut viikko. Ne tyypit on ollut siinä ja... valmiustilassa monta päivää. Ja muuten, eikö tuosta oli joku jossa niin kuin kuvattiin, että millä tavalla Amazonit oli kuvattu tässä niin kuin Wonder Woman -elokuvassa, ja miten oli kuvattu nyt tässä leffassa ja Wonder Womanissa niillä oli niin semmoista niin kuin käytännöllisemmät, kun taas tuossa se oli semmoista niin, kuin niin paljon... Näytännöllisempää. Niin, näytännöllisempää, kyllä, juuri näin. Juuri näin. Ja, Joo, se on se vanha erilaisten fantasiapelien maksimi, että mitä pienempi panssari naishahmolla, niin sitä suurempi panssariluokka sillä on. Se suojaa sitä paremmin, mitä vähemmän se peittää. Joo, mutta siis en mä tiedä. Ja mun mielestä Aquaman toimi ihan jees. Olihan se vähän semmoinen niinku... Siis sillä oli mun mielestä saatu semmosia ihan kuuleja kohtia. Et kyllä mun mielestä se on siistiä katsoa Jason Momoa sillai kävelemässä ilman paitaa jonnekin merta kohti juoden Jack Danielsia. Et siinä on, se on vaan siis se tietyllä tavalla semmoista niinku ikonista. Joo, siis Aquamanista mun täytyy sanoa sen verran, että Aquamanhän on ollut tämmönen perinteinen kaikkien vitsien. Protector of the oceans, the Aquaman. Niinku, et niinku... You can talk to fish. Jos ne tehtiin tossakin pilaa, ja se oli mun mielestä ihan ansiokasta. Ja Aquaman on ollut... Sitähän on myöskin niinku sanottu, että tässä on nyt niinku päähahmoina... niin kuin Aquamanin, se on ollut Hollywoodin kannalta merkityksellistä ja tämmöisten aktivistien kannalta merkityksellistä, että Aquamanin iho ei ole enää valkoinen. Se alkuperäinen Aquamanhan on ihan vitivalkoinen, vaaleatukkainen mies. Ja mun mielestä Momoan kästääminen siihen noin niin kuin ulkonäöllisiltä perusteilta, niin oli aika hyvä veto. Ja mun mielestä se teki Aquamanista ihan hirvittävän paljon mielenkiintoisemman kuin mitä se alkuperäinen hahmo. Koska se alkuperäinen hahmo on niin kuin ihan... Jos ajatellaan MCUn puolelta Namoria, niin Namor on lähtökohtaisesti, vaikka ne on hyvin samanlaiset hahmot, niin Namor on lähtökohtaisesti vaan mielenkiintoisempi. No. Siitä on osattu lähtökohtaisesti tehdä mielenkiintoisempi hahmo. Mm. Koska jälleen kerran silloin se on hirveän ylpeä ja silloin niin kuin vikoja, jotka tekee siitä mielenkiintoisen. Aquaman on ihan tuhottoman tylsä hahmo. Ja siinä mielessä mun mielestä oli hyvä, että ne oli tehnyt tämmöisen ratkaisun ja siitä oli tehty tämmöinen surfer dude tyyppinen jamppa. Miinuspuolena ainoastaan se, että Jason Momoa ei osaa näytellä. Näen mä ollenkaan. Koska kaikki ne one-linerit ja muut vastaavat, niin kauan kun hän ei sanonut mitään, kun hän seisoi siellä tyrskyssä tai käveli johonkin mereen tai niin kuin vähän mörisi, niin se oli ok. Mutta sitten kun piti sanoo vitsejä, niin en ollut vakuuttunut. It's good to see you playing well with others again. Just like a bat. I dig it. Maybe temporary.
tai ylipäätään niin kuin näytellä jollain tavalla, siis näissä esimerkiksi taistelukohtauksissa, my man tyyppiset jutut, niin ei niin kuin oikeasti, mulla tuli vähän myötähäpeä, että niin kuin Jason, mitä olet tehnyt? Koska se on se erilainen näkemys meillä on, koska mun mielestä Jason hoiti hommansa ihan jees, siis koko ajan, että ei siinä, en mä huomannut. Mä oon tykännyt Jason Momoa, siis mä olen niitä harvoja tyyppejä, jotka on tykännyt uudesta Conanista. Mm. Et mun mielestä Jason Momoa sopi siihen, eihän se mikään hyvä elokuva, mutta ei ole alkuperäisetkään Conanit hyviä elokuvia, mutta ensimmäinen Conan, niin siinä on jotain semmoista, alkuvoimaisen, fasistisen militanttia, John Milius-osastoa, niin kuin Schwarzenegger, ja siinä on sitä kansallissosialistista estetiikkaa niissä alkuperäisissä. Mutta tämä uusi versio, niin kun mä oon kuitenkin ollut Conan hahmon fani, niin Schwarzenegger ei ole mikään Conan, hän on Schwarzenegger, jolla on pitkät hiukset. Mutta Momoa oli mun mielestä näytti siltä, siis Conan, tämä on vähän syrjähdys taas, mutta Conan on varas ja mustatukkainen semmoinen niinku kikkailija. Ja Momoa oli mun mielestä hyvä siinä roolissa. Se oli huono elokuva, mutta mun mielestä Momoa oli siinä hyvä. Ja Momoa oli mun mielestä Game of Thronesissa oli silloin alkuun ihan hyvä. Mutta mun mielestä mä en vaan, I didn't buy it. Joo. Et mun mielestä se oli hirveän jotenkin, taas jälleen kerran täytyy palata siihen, mitä me käsiteltiin siis Suicide Squadissa. Että mennään liikaa sen sarjakuvan ehdoilla sit kuitenkin loppujen lopuksi. Vaikka yritystä on toisaalle. Niin, ehkä. Sitten Kyborg hahmona täysin mitään sanomaton. Flash oli mun mielestä, niin kuin Flash nyt on Flash, sehän on muutenkin nyt vähän semmoinen, Flash-hahmona on siinä mielessä hankala hahmo, että hänhän on käytännössä täysin voittamaton myöskin. Et Flashin nopeus on niin suuri, että tämä on ihan näistä sarjakuvista, että hänhän löi vetoa niissä sarjakuvissa kahden teleporttaajan kanssa vetoa siitä, että kumpi siirtyy universumin yhdeltä laidalta toiselle nopeammin. Ja nämä tyypit siirtyi sinne, siis teleporttasi sinne, ja Flash voitti ne silti. Mikään ei voi liikkua nopeammin kuin Flash universumissa. Siis siinä lopussahan on se end credit juttu. Tai post-credit-juttu, jossa Flash ja Teräsmies lähtee kisailemaan. Joo. Eikö tätäkin ole käsitelty sarjakuvissa? On, ja loppujen lopuksi on. Flash voittaa, mutta sillä niin kuin aika vähän. Joo, mutta toisaalta Teräsmieshän on pysäyttänyt ajan liikkumalla niin nopeasti kuin liikkuu. Totta. Mutta mä en muista, mikä se oli, että kuinka nopeasti se oli laskettu, että kuinka nopeasti Flashin täytyy liikkua, mutta se oli niin kuin jotain... miljardikertaista valonnopeutta tai jotain tämmöistä. Eihän se tuossa liikkunut niin nopeasti. Ei niin, mutta et siis niin kuin mä tarkoitan vain, että hahmona hän on varsin tylsä. No. Siis täysin tämmöinen, että et, ei... mä muistan tämmöisen kysymyksen, kun oli jossain siitä, oli taas esitetty tämmöisiä hypoteettisia nörttikysymyksiä, että kumpi... Että jos kaikki sankarit otetaan MCU:sta ja kaikki sankarit otetaan DC:stä, niin kumpi... Kummat voittaa? Ja siinä vastauksessa oli vaan todettu, että ei DCUn puolella tarvita kuin Teräsmies ja Flash. Että ne pyyhkii lattioita kaikilla niin kuin Marvel-universen hahmoilla. Vaan sen takia, niin kuin kahdestaan. Että kaikki muut voi vaan sit, niin kuin mennä röökille. Ja sitten noi tyypit... Niin kuin, joo, ja siis tuossa siis leffassahan se... Yksi keskusteluaihe, mikä tuli mieleen, oli se, tai siis mä näin semmoisen meemin tästä just niin kuin, siinä oli se juliste, jossa on niin kuin, you can't save the world alone. Ja sitten seuraavassa kuvassa oli unless you're Superman. Koska sinähän tuli se, noilla oli vaikeuksia sen Steppenwolfin kanssa aika paljonkin. Oi ja Jeesus, Steppenwolf, sekin oli kyllä, voi, mä, niin. Ja niin, sitten Superman saapuu paikalle ja sillähän se oli semmoista vaan niin kuin, is this guy giving you any more trouble? Niin. Siis sehän oli siis periaatteessa naurettava helppoa. Ja sitten se keksittiin vähän jotain semmoista, että sen täytyy mennä pelastamaan jotain ihmisiä, että ne muut sitten voisi siellä kähistä. Ja sitten taas saapuu sinne ja puhaltaa jää puhallustaan siihen, mikä se nyt kirves olikaan. Että Wonder Woman voi sitten katkaista sen.